Siiriä Hopelto ja mä oon nuoriso-ohjaaja ja teen mun töitäni tuolla yläkoulun päässä nuorisotyöt. No niin, eli Koivosen Vesa ja kaupunginjohtaja. Marjut Mespakka ja museosihteeri on virallinen titteli. Ja aloitin tässä nyt 6. päivä tammikuuta, että nyt taitaa tulla puoli vuotta, että olen ollut tässä toimessa, nyt varsin uusi. Mikä sai sinut alun perin kiinnostumaan työskentelystä Alajärven kaupungilla? Kyllä, mua tämä Alajärvi kaupunkina ensinnäkin kiinnostaa, että tämä on mukava asuinpaikka ja sitten kaupunki on iso organisaatio, niin sitä kautta sitten tähän tuli ja en ole kyllä vielä katunut. No, mä oon täältä Alajärveltä kotoisin, niin totta kai tommonen lyhyt työmatka, kun maakunnassa aikaisemmin on käynyt töissä, niin toi lyhyt työmatka niin houkutteli aika paljon. No oikeastaan olen ollut aikaisemminkin töissä Alajärven kaupungilla, että olen 10 vuotta toiminut lasten kuvataideohjaajana tuossa kansalaisopistossa, että linkki oli jo sieltä ja sitä ennen olen ollut Nelimarkkamuseolla kesäharjoittelijana ja digitoijana ja kesäapulaisena, että oikeastaan tämä on aika pitkä tämä työsuhde Alajärven kaupunkiin. Millaisia työtehtäviä normaaliin työpäivääsi kuuluu? Voi hyvään tähe. Älä kysy tuommoista kysymystä. Siis mun työtehtävät on vaikka ja mitä. Siis ihan kadun lakaasemisesta niin tuonne oppitunnella olemiseen. Mutta siis pääsääntöisestihän se on nuorten kohtaamista. Aika lailla se on mun päätyöni. Kohdata nuoria, olla heidän kanssa tekemissä, vaihtaa kuulumisia, olla turvallinen aikuinen heidän kanssa. Tällä hetkellä pääasiallinen työtehtävä on asiakaspalvelu, että nyt eletään kiireisintä turistisesonkia, eli esittelen tätä Villa Väinölää ja toki pidän yllä tätä galleriatoimintaa ja vähän tässä laskuja tiljöin tässä kaiken asiakaspalvelun ohessa, mutta että nyt on tosiaan kiireisin turistisesonki, niin täällä ollaan ihmisiä varten. No, tämä kaupunginjohtajan työ on kyllä todella moninainen, että aamulla välttämättä et tiedä mitä päivä tuo tullessaan ja se on yksi oikeastaan tämän tehtävän tämmöinen suola, mistä itse tykkään. Paljon on tietenkin kokouksia. Meillä on kaupunginhallituksen ja kaupunginvaltuuston kokoukset useampia kertoja kuussa. Sitten on lautakuntien kokouksia, mihin otetaan osaa. Sitten erilaisia yhteistyökumppaneiden kokouksia ja paljon puhelimessa ja sähköpostia ja erilaisia päätöksiä ja ynnä muuta. Että kaiken näköistä. Mitkä ovat mielestäsi tärkeimpiä taitoja tai ominaisuuksia, joita työssäsi tarvitaan? No mun työssä tarvitaan kyllä persoonaa. Pitää olla aika lailla oma itsensä ja pystyä olemaan oma itsensä. Jotenkin olla semmoinen luova ja kehittää ja halua tutustua niihin nuoriin, olla niiden nuorten kanssa tekemissä. Olla rohkea, kysellä, vähän heittäytyä niiden mukaan. Oikeastaan no siinä ne on. Mutta sitten myös pitää ne selkeät rajat. Mä oon nyt tässä se aikuinen, joka ei lähde kaveraamaan niiden nuorten. No kyllä mä näkisin, että tässä tehtävässä tämmöinen sosiaalisuus ja erilaisten ihmisten kanssa toimeentulo ja huumorintajusta ei ole kyllä haittaa ollut. Ja varmaan tämmöinen asioiden organisointi ja useiden eri asioiden yhtä aikaa eteenpäin vienti, niin ehkä ne on niinku semmoisia aika tärkeitä juttuja ollut, millä tässä ollaan eteenpäin menty. No voisin sanoa, että tärkein ominaisuus on joustavuus ja monialaisuus. Että täällä työtehtävät on tosi erilaisia. Pitää osata tulla erilaisten ihmisten kanssa toimeen, osata vähän kieliä, ymmärtää taiteesta, ymmärtää arkkitehtuurista, että tässä pitää olla sellainen moniosaaja. Mikä on ollut suurin oppimiskokemuksesi Alajärven kaupungilla työskennellessä? Oi että vaikea kysymys. Mun pitää oikein miettiä. Tämä tämmöinen filosofia itsellä, että pyrkii aina erilaisista asioista oppimaan ja katsomaan taaksepäin, että olisiko jotakin voinut tehdä toisin. Et ehkä tämmöinen analyyttinen tapa omaan työskentelyyn tuo sitten tämmöistä asioiden tarkastelua sitten. Mikä oli kysymys? Kysypä se uudestaan. No ehkä se liittyy jonkinlaiseen tämmöiseen kaupungin toimintaan ja siihen taloudelliseen puoleen. Se on ollut itselleni ehkä vähän vierasta,
niin se on tullut tässä matkan varrella paljon tutummaksi. Mitä virheitä mä oon tässä työssäni tehnyt, mistä mä oon oppinut? No kysyn, mä kilotin kaverille. Mulla tuli monta mieleen, mutta kyllä yksi on semmonen kokonaisuus, että mitään tapahtumaa ei kannata järjestää silloin, kun on jäämässä lomalle. Tehtiin semmoista, se oli itse asiassa tämä samainen kyseinen viikonloppu 4 vuotta sitten. Piettiin tuolla rannassa semmonen väriestejuoksukilpailu. Ja me oltiin koko viikonloppu oltu sitten rokuleilla ja tehty sitä hommaa siinä. Ja siinä mä kyllä opin sen, että kun se motivaatio ei ihan ehkä ollut mikään maailman niin kuin siistein ja kivoin ja sitten oli muutenkin aika rankka kesä takana, niin sitten kun mä alettiin tekemään sitä väriestijuoksua, niin se ei ehkä ollut mikään nappisuoritus. Ja tietäjät tietää kyllä siellä kameralla, että minkälainen tapahtuma se oli. Mutta siitä kyllä opittiin, että no joo, että nyt ei enää kyllä, lomalle ei jäädä seuraavana päivänä. Kuinka Alajärven kaupunki oman kokemuksesi mukaan tukee henkilöstön ammatillista kehittymistä? No kyllä mä sanoisin, että ihan hyvin. Että meillähän nyt kun tämä hyvinvointialue tästä lähti pois, niin on semmoinen 600 työntekijää, mikä on aika iso määrä. Ja hyvinvointialue vei siitä 600, että meitä oli semmoinen 1200. Että kyllä niin pyritään kannustamaan ihmisiä, että he käyttää niin koulutusmahdollisuuksia hyväkseen ja erilaisia muita talon tuomia etuja. Että kyllä mä näkisin, että täällä on ihan hyvä kannustinjärjestelmä. Ja toki niitäkin pyritään kehittämään eteenpäin. No ainakin täytyy kehua, että aina on koulutusta tarjolla, kun sitä osaa vaan pyytää. Ja varsin on pieni kaupunki, niin sitten myöskin ehkä otetaan paremmin huomioon työntekijöiden koulutustarpeet ja toiveet. Että se tuntuu ilahduttavalta. No kyllähän meillä saa siis käydä kaikissa koulutuksissa, missä halutaan. Siihen on tietyt määrät ja ne pitää kyllä sillä lailla tietää jo, että mihin aikoo koulutukseen mennä, mutta ei koskaan mun esimies ole sanonut, että et saa mennä koulutukseen. Meidän nuorisopuolella varsinkin, kun me halutaan verkostoitua ja olla aika paljon tekemissä muiden kollegoiden kanssa maakunnassa, niin se on tosi tärkeää, että me saadaan sieltä niitä innovaatioita, mitä voidaan kehittää ja toimia. Ja sitten kun nuorisotyötä tehdään aika paljon myös pitkälti yksin, niin on tosi kivaa, että pääsee kouluttautumaan ja tekemään ja ottamaan sieltä niitä juttuja. Niin me voidaan kehittää myös kaupungin toimintaa sillä tavalla. Mutta Alajärven kaupunki kyllä tukee kouluttautumista tosi hyvin ja varmasti jos sanoisin, että lähtisi opiskelemaan, niin kaupunki tukisi sitä. Mutta kuvaile työympäristöäsi käyttäen vain 3 sanaa. Voisi sanoa, että monipuolinen, kulttuurelli ja yllättävä. Monipuolisuus, oliko erilaisuus ja hauskuus? Alvar Aallon keskiössä. Mikä on mielestäsi parasta Alajärven kaupungilla työskentelyssä? No kyllä täytyy sanoa se, että kyllähän nämä ihmiset on täällä niin kaikista parhaimpia ja silloin aikoinaan peräti 4 vuotta sitten, kun tulin tänne töihin takaisin, niin oli jotenkin kauhean luontevaa, että ties miten toimia alajärveläisten kanssa ja tunti väen. Ja mä pystyn työskentelemään tosi isosti myös eri hallintokuntien kanssa ja se on mun mielestä tosi kiva, että kaikki on ottanut tosi hyvin vastaan ja ollaan tehty paljon yhteistyötä ja pystytään tekemään. No kyllä mä näkisin tämän työyhteisön, eli meillä on kyllä todella mahtavat työntekijät ensinnäkin täällä ja sitten tämä lähin työyhteisö, mikä tässä itsellä on, niin on kyllä kans aivan huippu, että aamulla on kiva tulla töihin heidän kanssa yhteisiä asioita tekemään. Tietynlainen vapaus, että voi ideoida ja kehittää omaa työtään. Se on varmaan sellainen, joka on noussut esille tässä ihan lähiaikoina.